Oikein hyvää sunnuntaipäivää sinulle, ystävä. Ilo, että olet jälleen istahtanut siihen tuttu ja turvalliseen paikkaan katsomaan ohjelmaa nimeltä Astu tarinaan. Tämän päivän vieras on todella mielenkiintoinen tapaus. Hän on tapaus, joka on jäänyt useampien, voi sanoa, satojen tuhansien suomalaisten nuorten mieliin. Hän kun astuu koulutilanteissa, juhlasaleissa, auditorioissa, nuorten eteen. Hän ei tule vain luennoitsijana, hän tulee elämän kanssa täynnä energiaa, täynnä sellaista positiivista voimaa ja varoittavia, hyviä elämän ohjeita nuorten elämäntilanteisiin. Hänen nimensä on Riku Rinne. Tervetuloa Riku-ohjelmaan. Kiitos, Markku. Hienoa, että kaikkien kiireiden keskeltä otit ja taivalsit tänne studion maailmaan näille tutuille Espan penkeille. Otan niin rento ote kuin vaan Riku voi ottaa. Sinut tuntee nuoriso ja sinut tunnetaan kouluissa, kaduilla, erilaisissa tapahtumissa, nähty televisiossa, kuultu radiossa. Kirjojasi on luettu ja äänitteitä kuunneltu, mutta voi olla, että monet ei kuitenkaan tiedä Riku Rinteen tarinaa. Sinulla on semmoinen etuoikeus, että olet saanut monien muiden tarinoita olla kertomassa, niin millainen mies Riku Rinne on Riku Rinteen mielestä? Riku Rinne on toivottavasti sydämellinen ihminen, joka haluaa kaikille hyvää. Ja se, mistä mua on ehkä vähän arvosteltu, on se, että mä oon aika sinisilmäinen. Eli mä haluan uskoa asioista hyvää, mä haluan uskoa ihmisistä hyvää, ja sen kanssa on joskus joutunut sitä kärsimäänkin. Mutta että kyllä mä jotenkin koen itteni sillä, että et sydän, mitä sydämessä on, se on mulle tärkeä juttu. No joo, sain sinun ystäviltä myöskin vähän sellaista arviota, että minkälainen mies, nimittäin soittelin muutamia puheluja ja haluaisitko kuulla, millainen mies sinä olet ystävien silmistä, ja sen verran vaan autan sinua, että pyysin positiivisia näkökulmia. Okei, no sitten voi rentoutua. Eli täällä sanotaan tällä tavalla, että Riku on äärettömän herkkä ja tässä kuvataan sinun herkkyyttä luonteessa, mutta herkkyyttä myöskin hengen maailmassa. Asialleen antautunut, ehdottoman aito kaveri, mielettömän ahkera ja taitava verkostoitumaan, eli tämä sosiaalinen puoli. Ja sitten ehkä tuolta sinun seurakuntapiirien ulkopuoleltakin kysyin, taitaa olla helluntalaisia, jotka sanovat, että hyviä ystäviä ja hyvällä huumorilla. Sano, Riku on energinen, voi sanoa, että melkein ylienerginen, hyvin ja hyvällä tavalla ADHD. Moni lahjakkuus Jumalan käytössä. Ja sitten on tämmöinen maininta, tämä ei ole minun sana, vaan täältä, luterilaiseksi aika hyvin uskossa. Eli no niin. Miltä kuulosti? Kyllä, tuntui tutulta, että varmaan on ihan, allekirjoitan kyllä. Että. Sä oot määrätyllä tavalla todella vauhdikas ja se kuvaa sitä, että miten paljon sä oot saanut aikaa ja siitä varmaan tuli tämä arviokin, mutta mä lähtisin liikkeelle en pelkästään sun lapsuudesta, vaan yhdestä hetkestä, kun sun elämässä kaikki oli hyvin. Sulla oli hyvä työ, sulla oli hyvä puoliso, sulla oli hyvä elämäntilanne. Ja sä katselit ulos ikkunasta ja näit jotakin sellaista, joka murti sinun sydäntä. Kyllä, mitä sinä näit? Se oli silloin 90-luvun, 80-luvun taitteessa, kun olin kerrostalossa ja kattelin sieltä kadulle, kun nuori meni kohti kaupungin keskustaa perjantai-lauantai-iltaisin. Ja mulla olisi joku semmoinen kummallinen niin kuin stirring, sanotaan, semmoinen vaivaantuminen tulee tällä sisällä. Ja mä ihan selkeästi koin, että mun pitää lähteä katsoa, mitä niille kuuluu. Mä olin silloin 25-26-vuotias, joten mä olin noin kymmenkunta vuotta vanhempi kuin ne, jotka sinne kadulle meni. Ehkä vähän enemmänkin, mutta että mä sitten menin sinne kadulle ja huomasin yllättäen, että siellä halusi nuoret jutella mulle. Otin kitaran mukaan, menin laulaan sinne biisejä. Yhtäkkiä se oli iso joukko ympärillä kuuntelemassa, jopa laulamassa mukana riparilauluja. Silloin mä rupesin jotenkin tajuntaan tulen, että hei, että mistä tässä on kysymys? Ja silloin mä tajusin, että niiden kovien muurien, kovan ulkokuoren alla on herkkä, unelmoiva sydän, joka haluaisi löytää todellisen elämän. Ja sitten nuoret rupesivat itse sanoa, että hei, miksi et tule meille kouluihin, että täällä yöllä palella sun kanssa, että tuu koulutunnille.
Sitten mä lähdin koulutunnille mukaan ja sen jälkeen sitten historia aukesi ja mun sydämeni jäi sinne nuorten pariin. Ja se insinöörityötä mä silloin tein, niin en mä pystynyt enää tekemään sitä sydämellä. Ja eikö sinne puistoon ajellut sitten sellaisia sinivalkeita autojakin? Joo, kyllä poliisillekin on saatu laulaa muutaman kerran, että no, poliisi tuli katsoa, mikä meteli täällä oikein puistossa. Ja hienosti sanovat sitten, että kun kuulivat, miksi olen ja mitä teen, niin poliisit sanoivat, että me päästään itse asiassa vähän helpommalla tuossa kaupungin keskustassa, kun pidät näistä nuorista huolen täällä puistossa, että jatka vaan. No siitä jatketaan hetken kuluttua. Tuli vaan semmoinen ajatus mieleen, kun ajattelin sinua ja työtä. Sanotaan, että pahuus saa valtaa, kun hyvät miehet eivät tee mitään. Sä koit, että ei riitä ainoastaan, että on huolissaan ja näkee, vaan pitää lähteä menemään. Mutta kun miettii sun elämää, että minkälainen lapsuus, minkälainen nuoruus, minkälainen koti sulla on ollut, kun tällaiset arvot ja tällainen näkökyky ihmiselle tulee, niin minkälaista perheestä sä oot ja missä sä lapsuuden vietit? Hyvä terve koti. Vanhemmat, huippu-urheilijoita, pikaluistelijoita, kilpapyöräilijöitä. Isä oli Innsbruckin olympialaisissa vuonna 64 edustamassa Suomea. 500 maailman 10. nopein, se on mulle iso juttu ollut aina. Ja sitten äidillä hyvin pitkä SM-tason ura, että 24 vuotta SM-taso mitalien niin kuin ero ensimmäisen ja viimeisen. Että se on aika iso saavutus. Ja terveet elämäntavat ja tämmöinen rehtimeininki kotona. Ja vanhemmat on mua aina rakastanut ja niin kuin on tämmöinen sanontakin sukulaisten kesken, että yleensä niin kuin juostaan niin kuin ruoan perässä. Mutta Riku on siinä mielessä poikkeusta, ruoka juoksee Rikun perässä, kun äiti oli niin huolehtivainen musta, että jos mä leikin sen jossain kalliolla, niin se tuli kanankoopi kourassa, että kun et sä nyt kerkeä tulee syömään, niin ota tosta, että mulla on hyvä koti. No tässä onkin hyvä varmaan katsoa pieni pätkä, pientä Rikua pienissä elämän puitteissa ja vilkaistaanpa vähän tätä pätkää ihan kaita vilmillä vedettynä. No niin, siellä oli iloinen nuori mies, jossa oli sama pilke silmäkulmassa ja sanoisin, että sama aktiivisuuskin näkyy. Kyllä. Muistatko itse noista ajoista mitään, jäikö mitään mieleen tai tietysti kun olet katsellut tätä? Kyllä, niin mä nyt, noi kaitafilmit löytyi hetki sitten, ne ei mulla kauan ollut käsissäkään ja tein niistä sitten tuommoisen version, että pystyy katsoa niin kuin muutenkin, niin kyllä tuli hyvin haikea olo. Ja toisaalta semmoinen kunnioitus niin kuin tätä työtä kohtaa, mitä tekee, kun tekee lasten ja nuorten parissa. Kunnioitus siitä, että kuinka arvokkaita ja kuinka täynnä persoonaa me ollaan pieninä. Ja kuinka helposti tämä ympäristö niin kuin tuhoaa meitä, riistää meiltä sen aidon, mitä Jumala on meille luonut. Ja kyllä mä itkin silloin, kun noita kattelin ensimmäisiä kertoja itse. Että kyllä se on koskettavaa nähdä itsensä pienen. Kyllä. Sitten kun katsoo hetken kuluttua vähän jutellaan, tuolla on paljon äänitteitä ja ne ei ole vaan sun niin kuin suosikkibändiä äänitteitä, niin musiikki astui sun kuvaan vähän päälle 10-ikäisenä. Kyllä, joo. Miten se niin kuin rupesi iskemään? No kattelin, kun isot pojat soitteli kitaraa ja tietysti ajattelin, että on hieno homma ja siitä sitten kiinnostui. Ja itse opettelin ihan kitaraa soittaa ja siinä sitten perustettiin bändiä ja kierrettiin ympäri Suomea. Semmoinen kuin Domino oli meidän yhteydessä vaiheessa. Joo, ei tule heti tämä Domino-bändi mieleen, mutta te olitte aika laajasti liikkeellä. Joo. Ette ole säästellyt ihan oikeita alisteja. Oikeita staroja, joo. Siellä oli Juha Mattia ja Paulu Kuviniemi ja Mikko Alatalo ja Kari Tapio, joten kanssa oltiin keikoilla. Ja sitten semmoinen iso helmi on se, kun oltiin Hanoiroksin lämpärinä vuonna 80. Andin kanssa vertailtiin kitaroita silloin. Ai jaa, että sulla on sieltä jo tuttavuus Andin kanssa. Kyllä. Ja niihin kuvioihin. Palataan ihan pikkusen vielä tuonne nuoruuteen, niin jostain syystä sä kiinnostuit tällaisista kauhufilmeistä ja näihin liittyvistä asioista, joo. Niin ihan vaan semmoinen kysymys, kun sä myöhemmin teet työtä tällaisten nuorten ja aikuisempikin parissa, niin mitä jättää tällaiset, sanotaanko, pelottavat asiat mieleen? Muistatko sä itse
omasta kohdasta. Siis sehän lähti tietysti elämän tarkoituksen etsimisestä. Eli löytää niin kuin elämän tarkoitus. Ja sitten kun oli tarjolla kaikkea yliluonnollista, niin tutkin niitä juttuja ja jäin semmoiseen pelkokoukkuun. Eli semmoinen paha läsnäolo, semmoinen tunne, että joku seuraa sua. Ja kaikki tämä niin kuin valtasi mun elämään ihan sen 20 asti, kunnes sitten tulin uskoon. Mutta että se, mitä mä sitten näin niinä alkuvuosina toisista, niin oli se, että mä samaistuin niin helposti nuorten kokemuksiin. Olin sitten saatanan palvelta ja satanismikuvioita. Ja sen takia mun oli helppo auttaa, kun mä tunsin sisäisesti sen pelon maailman ja sen yliluonnollisen maailman. Ja tämä oli se, mitä mä sitten käytin. Ja kyllä mä haluan jokaista varoittaa, että kaikenlainen leikkiminen spiritismillä näillä asioilla, ja yleensäkin on semmoisen yliluonnollisen maailman niin kuin omaaminen, niin kuin ajatus maailmaansa, niin se on vaarallista, koska se vie poispäin Jumalasta. Sussa oli oikeastaan aika erikoista, että sä olit kiinnostunut tällaisista pimeyden asioista, sitten sä olit rokkari ja tämmöisissä bänditouhuissa, mutta sä et päihteisiin mennyt ikinä. Mikä se oli syy? Mä uskon, että se on varmaan se koti. Et kun äiti täys absoluutisti ja isäkin sitten joskus jossain juhlissa häissä jotain ihan vähän otti, että varmaan se koti on se keskeisin. Ja tietysti semmoinen oma halu elää syvällisempää elämää, että semmoinen pinnallisuus ei koskaan mua kiinnostanut. Ja niin jäi tupakka ja viina sitten ihan kokeilutasolle. Et en ole ikinä ollut elämässäni kännissä. No jokainen, joka tuntee sut, tietää että mitä on, kun joku on rakastunut johonkin ja sun elämässä rakkaus nuoriin, rakkaus Jeesukseen, rakkaus tähän työhön ja elämään näkyy, mutta se ei alkanut ihan suoraan näistä, vaan sä rakastuit tyttöön. Wow. Oliko jotain vaan unelmia, haaveita? Se oli kummallinen juttu, mä kerron sun ihmiselle tiivistetysti, niin. Mutta että mä olin siellä jossakin ravintolassa menossa ja ihan siis tämmöistä vaan tanssimielessä ja otin jotain kokista, mutta että siinä yhtäkkiä ilmoitui vielä sen pöytään se ruskea semmoinen tyttö ja en tiedä mitä tapahtui, mutta siis sen jälkeen meikälle oli ihan niin kuin lyöty. Mm. Ja mä rupesin piirittämään sitä ja sitten sain puhelinnumeron ja no erittäin vaikea oli saada häntä sitten treffeille sen jälkeen, mutta se onnistui ja heti siinä ekolla treffeillä niin mä sitten kyselin kaikenlaisia kysymyksiä. Yritin tehdä vaikutusta. Yksi kysymys oli mulla tämmöinen, ihan sama kuin mä kysyin, että paistaako aurinko. Mä kysyin, että uskotko sä muuten Jumalaan? Ja tämä tyttö vastasi, joo, usko Jeesukseen. Ja mä jatkoin sitten juttuun sen jälkeen. Ja sanoin, että joo, mäkin uskon Jeesukseen. Se on semmoinen kosminen energia tuolla jossakin. Mutta sillä hetkellä tämä tyttö tajusi. Hän oli muutaman kuukauden uskossa ennen sitä, että tajusi, että hei, ehkä Jumala on lähettänyt kaverin mun tielleni. Ja sen jälkeen hän alkoi avaamaan omaa elämäänsä, uskoa ja se oli sitten sitä, että mä en yksinkertaisesti pystynyt vastustamaan, koska se todistus oli niin selvä, mitä häneltä tuli. Ja paljastui myös sitten se, että hän ei ollut ollenkaan uskovaisena aikonut tulla sinne ravintolaan, mutta hänen ei-uskova kaverinsa pakotti hänet. Mm. Pakotti hänet edes piipahtaan siellä. Jaa. He eivät olleet siellä kuin pienen hetken. Piipahtaan siellä. Jaa. Mä uskon, että sieltä piti hakea mut. Kyllä kannatti piipahtaa, että kun katsoo teidän yhteistä taivalta. Sulla oli sinä ollut lukioajat ja nämä, ja suuntauduit sitten hyvin erikoiseen opiskelukuvioon. Ja tokihan sä oot ihan insinöörin näköinen, mutta mikä siellä kiinnosti? Ja kerropa vähän, minkälaiseen insinöörityöhön sä menit? Joo, se lähti tässä musiikin kautta, kun oli tekemissä vahvistimia ja miksereittejä, valoja ja tämmöisten kanssa. Niin se tekniikka kiinnosti ja ajattelin, että tämä tietoliikenneinsinöörin ura olisi semmoinen sopiva, mikä liittyisi siihen. Ja hain teologisenkin, mutta jäin kuudennelle varasijalle, enkä sitten päässyt. Ja niin alkoi insinööriopinnot ja heti valmistumisen jälkeen, vuonna 1987 valmistuin, niin tammikuussa 1988 pääsin Tampereelle yhteen firmaan ja huomasin olevani armeijan hävittäjiin tehtävissä projekteissa mukana. Ja sitten huomasin senkin, että nämä projektit on salaisia, joten kaikki materiaali oli leimattu salainen leimalla ja onkin vitsailu joskus, että vähän tuntui niin kuin James Bond-leffassa olisi ollut töissä. Siis se oli uskomaton maailma. Joo. Ja sitten käydä kouluttamassa hävittäjälentäjiä ja testaamassa koelentäjien kanssa juttuja. Siis aivan huipputyöpaikka. Ja sitten Hornetit tuli ja lähetti niitä opiskelemaan ja kävin kursseja. Ja se oli niitä hetkiä, kun mä sitten kattelin sen kadulle ja Jumala niin kuin näytti, että hei, että tässä on toinen tie. Ja sitten oli tehtävä valinta vuonna 1994. Ja eikö sulla ollut ihan heti uskoon tulon jälkeen, niin eikö sulla ollut heti niin kuin semmoinen tunne tai niin kuin sisäinen tieto, että Jumalan käyttöön, Jumalan töihin? Joo, se oli semmoinen kokemus, että me oltiin vaimon kanssa, silloisen tyttöystävän kanssa, niin oltiin vanhan kirkon alttarilla ja Tampereen keskustorilla ja eräs mies rukoili siellä ja sanoi, että
mä olin pari kuukautta sun uskossa, että juo, että hän niin näkee, että Jumala käyttää tätä niin näkevästi. Ja siitä hetkestä lähtien mulla oli semmoinen tajunta ja kokemus elämässä, että Jumala mua jotenkin käyttää. Ja se lähti kyllä ihan niistä alkuvaiheista lähti, ihan oot oikeassa. Joo. Katsotaan tähän väliin ihan semmoinen lyhyt videonpätkä. Susta on paljon videonpätkiä, mutta katsotaan semmoinen lyhyt videonpätkä niistä alkuajoista, kun menitte kaduille ja nuorten maailmaan, niin ihan tämmöinen palane. Nyt me kiivettiin Rikun kanssa tänne kalliolle, jossa on ihan hillittömästi nuoria. Katsotaan nyt, että mitä täällä on oikein meneillään. Mitä täällä on? Miksi täällä on näin hirveästi nuoria? Mitä täällä tapahtuu? Koska tää on ahistuneet ja alkoholisoituneet nuorten tämmönen kokoontumispaikka, joka on katsottu ympäri Suomea. Täällä on hommattu niinku alakulttuurin viestintävälineet, joka on kasannut meidät tänne yhteen, jotta me voidaan niinku yhdessä pureskella yhteistä tuskaamme. Ootte sitten saavuttanut sitten jotain? Ei. Tuossa, joku mulle, kun mä tulin tähän äsken, niin veti, että black metal, jee. Yeah. Onks siellä black metallia? Ei. Ei yhtään. Se on humoria, koska kaikki tuntee sut. Tuntee sut. Kyllä. Ja kun mä oon sitä mieltä, kun mä oon nähnyt kovia jätkiä, kovia kimmoja, niin ihan sikana. Mä oon tullut siihen tulokseen, että te ootte tätä sisältä kuitenkin tosi tiedettä. Oot mä oikeassa? No mistä se tulee sitten se kovu? Kun mäkin sanoin, että on poliisin kanssa tekemistä ja muuta, niin mistä se suunnasta tulee se kovu? Miksi pitää niinku vetää niinku haariskan tohon noin? Naisten takia! Niin, naisten takia, joo. Pitää olla kova, ettei tuu mitään kärhämää muitten kuin ettei... Se on niinku suojautumiskeino. Niin, se on niinku suojautumiskeino. Tämä oli erikoinen. Tässä oli vähän niin kuin vanhaa ja uutta. Mitkä fiilikset sulla oli, kun sä jututat tällaisia nuoria, niin minkälaiset fiilikset sulla oli sisäisesti? No, se on se rakkaus, mikä siellä on, niin kuin, että, minkä Jeesus antaa. Ja ei sille niin kuin voi mitään, että öisen kaupungin läpi kun ajaa, niin rupeaa katselemaan niitä yksinäisiä ihmisiä ja nuoria. Ja jotenkin semmoinen valtava kipu toisen puolesta. Halu nähdä toisen elämä löytämässä Jumalan suunnitelma. Ja, niin mä koulussakin monta kertaa sanon, että jos Jan Puglöv kehitti mäkihypyn historiaa sillä tavalla, että hän keksi V-tyyliä. Kaikki naura sille, kun se hyppäsi sitä omaa hyppyänsä. Niin mä oon haastanut meitä siihen, että hei, että me ollaan jokainen niin kuin oman elämän hyppyrin ylhäällä. Uskallatanko me hypätä omaan elämään, omaan persoonaan? Uskallatanko me ottaa se oma V-tyyli ja niin kuin löytää se oma juttu? Niin mä näen jotenkin, aina kun mä kohtaan ihmisiä, mä näen, että hän on se kadotettu sankari, jonka Jumala haluaa löytää omaan suunnitelmaansa ja pelastaa. Tulee jälleen mieleen syvä ajattelija, hyvä ystäväni Hannu-Heikki Hyppönen, joka sanoo ajatuksen, että miksi olla normaali, kun voi olla oma itsensä, niin sun kohdalla, että jotakin ainutlaatuista ja alkuperäistä. Sun elämässä on ollut semmoisia käännekohtia, semmoisia traagisia tapahtumia, ja kerrotko niistä muutama? Lähdetään vaikka hirvikolarista liikkeelle. Joo, siinä oli hengenlähtö lähellä, että työllä ajettiin yhden aikaan Savonlinnasta kohti kotia, ja aivan yllättäen, niin iso uroshirvi keskellä tietä, ei mitään tehtävissä, 110 lasissa ja hirven pää tömähtää siihen mun ihan tuohon 8 sentin päähän auton yläreunaan ja kylki tulee sisään, kun hirvi nojaa autoon. Eli se oli ihan sekunnin murtososasta kiinni, että se yksi askel hirveltä jäi ottamatta. Muuten se koko ruho olisi ollut meidän sylissä Opel Kadett. Voit kuvitella, minkälaisen kuntoon se olisi mennyt. Niin, se oli niitä hetkiä, kun mä pohdin, että jätänkö mä insinöörityön, siirrynkö mä tähän työhön vai en. Se oli toukokuun 23. päivä ja vuonna 1994. Niin se oli se tapahtuma, missä Jumala laittoi mut niinku ihan tietää, niinku sille viimeiselle rajalle, että Riku, sun elämä voidaan ottaa pois, tai sä voit jatkaa mun suunnitelmissa. Tuntui niinku jotenkin, mä olin 5 vuotta kipuillut siinä, että mitä mä teen, koulut on auki ja viljavainiot siellä ja jonkun täytyy julistaa. Joo. Ja mut on kutsuttu ja mitä mä teen. Ja jotenkin tuntui, että Jumala meni niin kuin viimeiselle rajalle, että Riku, että nyt ovi on avattu, astu siitä, astu tarinaan. Että se oli semmoinen hyvin, hyvin traaginen kokemus, joka kääntyi sitten Jumalan siunaukseksi. Ja sulla oli ollut myöskin tällaisia hengellisiä esikuvia, tai esikuvia yleensä, niin esimerkiksi David Wilkerson, joka on hyvin paljon sun näköinen, että tuli vaan mieleen, kun Wilkerson täysin maalaispappi tulee New Yorkin kadulle, eikä ollenkaan katuuskottava. No, vähän sama fiilis. Ja menee läpi, mikä menee läpi, rakkaus menee läpi. Niin kerro näistä sun ikään kuin esikuvista, minkä jäljen ne on jättänyt. Ihan lyhyesti muutama
muutama henkilö ja muutama ajatus. Joo, eli David Wilkerson tuli kasettien kautta jo aikaa sitten tosiaan ja parikymmentä vuotta sitten. Ja mä muistan monia hetkiä, mulla oli laput korvilla, mä jossain kesämökillä menin pellolle korkein heinikon sinne sisään itkeä ja poraan kasvoille, kun se sana, mitä Wilkerson julisti, niin kuin kosketti niin syvälle. Ja kaikki saarnat on sen jälkeen häneltä kuunnellut yli 20 vuoden ajalta ja hän on suuri vaikuttaja mun hengelliseen kapasiteettiin, mitä mulla on ehdottomasti ja edelleen kuuntelen kaiken, mitä häneltä vaan ikinä tulee. Ja sitten tietysti Kalevi Lehtinen on yksi esikuva täällä Suomessa ja hyvä ystäväni Pekka Haapaseri Patmos-lähetyssäätiöstä, missä itsekin palvelen, niin hän on kulkenut oikeana kätenä tässä mukana koko ajan. Ja tietysti Ari Paloheimo nyt sitten viime vuosina on ollut hyvin tärkeä vaikuttaja munkin elämään. Ja näyttänyt monta juttua mulle. Ja välähtää mieleen, että sä oot erään sängyn vierellä viettänyt aikoja, sellainen patriarkaalinen naisevankelista, joka sun elämä on jättänyt viestejä. Nyt sun täytyy muistuttaa, että tämä oli niin hienosti maalattu. Hilja. Nyt kato, kolahti mä sängyn vierellä kyllä. Eli viime vuosina Hilja Aaltonen on kaikki ne kohtaamiset, mitä mä Hiljalona käynyt, ne on ollut hyvin voimakkaita. Ja se sanoma, mitä siellä on, niin jotenkin tässäkin mä liikutun niin syvästi sisäisesti, että ei oikein osaa niin kuin sanoa sulle sitä valtavaa Jumalan merkkiä, mitä hän edustaa. Että jos hän on sanonut, että hänen silmänsä ei ummistu ennen kuin joka miehen pelolle sataa. Ja jos mä saan kuulla semmoisen mesitsin ja nähdä hänet elossa siinä, niin se aiheuttaa mulle niin kuin vastuun siitä, että pidänkö mä sanomaan itselläni vai kerronko mä niin monelle kuin mahdollista siitä, että hei, herätyksen aika on lähellä, meidän täytyy tarttua siihen. Ja Hilja edustaa mulle niin valtavaa esimerkkiä Jumalan palvelijasta, että sitä ei sanon osaa kuvata. No johtuu varmaan siitä, että sulla siinä vieressä salkussa on iso nippu kirjoja, jotka kertoo eri ihmisten elämäntarinaa, siellä on äänitteitä. Sä oot halunnut mennä ihmisten elämään niin musiikilla kuin kirjoilla, kun sitten kouluihin, luennoilla ja näin, niin mikä tämä luovuuden salaisuus ja mikä on ikään kuin sun semmoinen eteenpäin vievä voima, että tämä ystävä voi sanoakin, joka sanoi, että positiivisesti ADHD oli KK, että hän näkee, että se minkä sä teet täydellä ja puraudut läpi, niin voitko noista materiaaleista sanoa ja myöskin sulle merkityksellinen kirja on tuolla tolpannokassa. Joo, eli kirjat on kaikki storia elämästä ja olen aina kokenut, että Jumala on niin kuin ilmoittanut, että hei, nyt pitäisi tämmöinen kirja tehdä. Ja tämä viimeisin, tämä Kauko Salmelan Kruunukalustajan perustajan elämänkerta, niin on hyvin vaikuttava ja täysin erilainen mun aikaisemmista kirjoistani. Ja siinäkin oli se pointti, että mä kuuntelin Kaukon elämää, hänen vaimonsa Anjan elämää, ja tajusin, että hei, tämä on niin mieletöntä Jumalan ihmettä, että tämä täytyisi saada kaikkien kuulla. Ja tämmöisistä hetkistä on niin kuin syntynyt ne storit. Ja KK Kuolemankauppiskirja, joka voitti vuoden kristillisen kirjan palkinnon, on siinä mielessä poikkeus noista kirjoista, että sitä mulle ehdotettiin. Ja koska mulla oli elämässä ollut paljon pettymyksiä ihmisiä ja monenmoisia juttuja, jotka teki semmoisen tunteen, että mä en halua enää kenestäkään kirjoittaa mitään storya, jättäkää mut rauhaa. Mut mun puhuttiin ympäri onneksi ja niistä pettymyksen fiiliksistä ja sellaisesta niin kuin jotenkin hajalla olemisen kokemuksesta, niin mä uskon, että tohon KK Kuolemankauppiskirjaan tuli jotakin semmoista sävyä, jota ei olisi ollut olemassa ilman, jos ei mulla olisi ollut niitä kovia kokemuksia elämässä. Ja liikuttuneena katon tuossa noin ja totean, että kyllä se Jumala on ihmeellinen, että armosta on kaikki tehty. Tuosta sinun ensimmäisestä Uudesta testamentista tuohon tuotantoon on ollut pitkä elämä. Siellä on monia vaiheita. Nokia-mission alut, kun aloitte pitää ylistysiltoja. Sä oot ollut ikään kuin synnyttämässä ja uskaltaisin sanoa tällä tavalla, että Riku, sä oot määrätyllä tavalla apostoli tämän maan keskellä nuorten elämässä. Ja mä pyytäisin tähän loppuun, koska usein sut näkee kitara kädessä ja sydän palaen tuolla nuorten keskellä, että laula sellainen laulu, joka on sun sydämen laulu ja jätä se laulu ikään kuin soimaan meidän katsojien sydämiin ja sitä kautta myöskin esirukouksiin. Vielä on Jumala, joka haluaa tarttua tämän nuorten elämään. Ja samalla kun tämän kitaran, niin katson Raamattua. Ja se on oikeastaan salaisuus on se, että siellä on päivämäärä 25.9.1983. Ja ton kirjan äärellä mä sitten vihdoin viimein tein sen oikein niin kuin järjellisen päätöksen kirjoittamalla siellä loppusivulle, että haluan ottaa tämän kirjan
sana todesta ja ottaa Jeesuksen elämääni ja allekirjoitus. Että kiitos Gideonille siitä, että antoivat ton Raamatun armeijassa mulle. Ja mä oon säilyttänyt sen semmoisena muistutuksena siitä, että pieni kokoinen on kirja, mutta kuinka paljon se saa aikaan aikaa. Katson tätä maata, pienet sydämet särjetään. Ne pienet suut tukitaan, mutta varo vaan, tiedän erään, joka kuulee. Näille pienille me annetaan kodit hajonneen viinan hajuineen. Ne pienet kyyneleet poskille jää, mutta varo vaan, tiedän erään, joka näkee. Rakkaus yössä huutaa, kuulee kutsun sen, ne pienet sydämet. Rakkaus yössä huutaa, vahvat kädet nostaa, särkyneen syliinsä. Näille pienille itse Jumala uuden elämän synnyttää. Ne pienet sydämet alkaa ylistää. Ja varo vaan, tunnen hänet, joka heissä asuu. Heidän voimansa pyhä henki on heillä tehtävä kaikki valtiaan. Heitä pysäyttää emme saa, sillä varo vaan, Jeesus itse heitä johtaa. Rakkaus yössä huutaa, kuulee kutsun sen, pienet sydämet. Rakkaus yössä huutaa, vahvat kädet nostaa. Särkyneen, myös sinut Markku ja mut, syliin sää. Kiitos Riku Rinne, että tulit ja toit sanoman meille isän sydämeltä ja siunausta sinun työhön. Ja teille hyvät ystävät haluan sanoa rakkaus vielä tänäkin päivänä yössä huutaa ja annetaan sen huutaa meidän sydämille sellaista kieltä, että voimme olla toinen toisillemme hyödyksiä ja voimme myöskin rakastaa toinen toisiamme Jeesuksen.